Hyvää huomenta, Bruseni. Joo, se on jo keskiviikkopäivä. Ja. Tälleen. Aurinko paistelee tuulle vähän siinä. Saisi olla lämmittänäkin sellainen ilman, jos ihmisiä kävisi kaupatella kirppotorilla ja näin ikään. Pitää lavottu aamuna aikaisemmin herätä, niin kaikki vie noita kyllyttäjä tänne tievartteihin. Mutta näin. Joo. Hyvin tuli ne kuttu yhden pitkästä aikaa. Tällainen virkkeä olo nyt ja äsken sain tuossa vesirinkeliin ja aamupalauksiin ja seuraavaksi aamulääkkeet ja siitä se päivä taas lähtee käyntiin. Mutta minä toivotan kaikille oikein mukavaa päivän jatkoa ja palaa taas videoiden jälkeen, kun moikkaa.